Kädellisten lahkoon kuuluva suurehko nisäkäs on vetäytynyt lajityypilliseen toimintaansa. Se tarkkailee reviirien, kun valppaan toiminnan keskeyttää kiehtovalta vaikuttava viesti. Yllätettynä se joutuu silmänräpäyksessä miettimään, onko ventovieralta saatu varsin arvokas lahja todellinen, vai onko se joutumassa säälimättömän hyökkäyksen kohteeksi. Odottamattoman anteliaisuuden kohdistuminen yksilöön selvästi martelee sen mieltä. Lahjaa lunastettaessa on nyt toimittava nopeasti, ettei se mene sivu suun.